juoksee toi numero kädessä. Neljäksi on lentokoneessa Frankfurtissa matkalla Kanariasaarille, eli Fuerteventuraa. Ja ollaan siinä tänään 3 maissa pelillä. Kello on nyt 11 ja aamulla oli aikainen herätys, kun 7 lähti Helsingistä ikäinen. Niin 4 aikaa herätä. Tämmönen 2 viikon irtiotto juoksuleiri. Viikalla juoksuleiri. Joo. Sullakin on lenkkarit mukana. On. Tulee ulkoilua ja vetoja juostua. Vähän nuha tällä hetkellä, mutta eiköhän se helpota tässä parissa päivässä. Lento lähtee kohta ja tehdään ahkerasti videoita tältä reissulta. Hello everyone. Welcome on board. Please also store your hand luggage under the seat in front of you and keep. Veikkaan 22-23. Niin. Seuraavaksi sitten linja-autolla korralle. On tosiaan korviotti jäät tosi paljon. Flussa varmaan siellä. Juu. Kohta sitten päästä lämpimiin olosuhteisiin. Tarkastaa tuo oma. Joo, tätä liukuhihnata saatu laukut. Seuraavaksi sitten sinne, mikä sen toisen. Se linja-auto, joka vie sinne korralle, onko se korvat on aivan lukossa. Eiköhän näillä mennä. Markku on ollut täällä, mitä lasit 20-30 kertaa? Mitä? 20-30 kertaa on ollut täällä. 25-30 kertaa. Niin. En eksy täällä. Joo. Päästään tuonne. Ulkoilma, 23 astetta on lämpötila, ainakin tuota puhelimen mukaan, eli ihan hyvä keli, ei ole liian kuuma, mutta kuitenkin tarkenne. Todetaan 34, ei ehkä aurinko. Ei vissi vähän valehtia. Joo. Tuossa on joku bussi. Se on tuolla. Tuosta kentälle. Tästä aika tarkka kilometri. Urheilukenttä löytyy sieltä, Markku tietää. Mäkin 2013, kun olin täällä viimeksi, niin käytiin siellä reenaamassa. Tiistaina viimeistään torstaina sitten seuraavan kerran. On tarvetta urheilukentälle. Kuvailin tässä vähän Rosarion keskustaa. Tämän näköistä täällä. Siinä on Alisios Playa. Meidän majoitus. Pitäisi saada avaimet. Sieltä tuli joku vastaan. Hiihtymään. Joo, niin just. Ei mitään muuta. Ehkä ne tulee avaamaan meille hotellioveen, mutta tämmönen paikka. Silloin 2013 oltiin tässä samassa lenkille tuonne tai tuonne suuntaan. Ehkä me ennen pimeä tuloa päästään kuitenkin. Se oli WhatsApp-viesti. Jep, herätty on uuteen aamuun täällä hotellihuoneessa tommosilla maisemilla. Tuolta kämpän edustalta. Kello on 9. Täällä on 11 Suomessa. Pari tuntia enempi. Melkein 11-12 tuntia tuli nukuttua.
saatiin se avain ja käytiin iltapalalla ja näin poispäin. Kuvaa vähän tätä huonetta. Tämän näköinen tämä on. Ihan perus. Tuulun toi makkari ja televisio. 40 euroa on yö. Eli ihan edullinen majoitus. Avataan me vielä kunnolla vielä. Näkyy sinne päin, että aurinko paistelee. Flunssaa vielä vähänkin on. Jäljellä en tiedä, olisiko tänään juoksulenkkiä, mutta saas nähdä. Olin makekin herännyt. 11 tuntia, mitä 12 tuntia tuli nukuttua suunnille. Kuten kuinkin. Aamupalaa syödessä. Mietitään päivän ohjelmaa, mitä me tehtäis. Ruokakauppaa ja Koralioksen kylässä. Täällä siellä vois vähän pyöriä. Katella maisemia. Tää on onko nää apartmentti vai mitä no, nää on Kaikki on. Tämän tyyppisiä nää. Palmuja on ja tuu lämmintä. Tuleekin pyykit kuivaa, että jotakin muitakin ihmisiä täällä on. Mutta joo. Näillä ensimmäinen leiripäivä pyörähtää käynti aamupalalla. Täällä tämmönen pulu tuli hakemaan ruokaa. Pitäisikö sille heittää tosta yksi teivän mulle? No niin. Hyvä, että ne lemmikkejä näitä löytyy. No, sinne meni. Tuonne noin. Kuvaillaan tässä vähän tätä uima-allasta, minkä näköistä täällä on. Tuolla on toi respa tosiaan tossa. Tämmönen allas. Tämmösiä, mitä nyt olikaan, apartmentseja tässä Noin muuten on aika paljon. Itse palvelu, tai ei oo aamupalaa nyt nykyään, että tää on vähän niinku sitä yksityistetty, ettei oo semmoista. Ei niin hotellitoimintaa, mutta kuitenkin booking.comin kautta. Ei ollut kuin se 40 vaan, että niin edullisesti saatiin 90, kun kävin kattoon, niin olisi niin nyt ehkä tällä hetkellä se sitä hintatasoa, niin kuin yö. Sen täällä ajetaan vaikka partaa tässä samalla. Ei ole kylmää eikä liukasta. Ei täällä helleraja vielä tänään mennä, mutta ihan ok keli kuitenkin. Joo, päivän leikki tehty. Tein siitä oma erillisen video. Ja seuraava päivä nyt tosiaan täällä pääkadun varressa ruokakauppaa etsiskellään. Semmoinen, mikä mentin katossa käytävä siellä alhaalla. Rappusia. Joo, 2013. Joo. Niin. Toi oli käynyt tosi jäänyt. Joo, ihan siistiä. Koko hotelli purettiin pois arveen tuossa osaskeskustilassa. Siistin näköistä. Täällä kyllä on kauppoja ja kaiken näköistä liikennettä. Pilvisempi päivä tällä kertaa. Mennään sinne ruokakauppaan tosiaan ja katsellaan sitten, käydäänkö merenrannalla pyörähtämässä. Käy. Tossa noin vielä. Täällä menee juna Koralioksen kylän läpi. Pitää tällä yksi reissu, tämän reissun aikana ainakin kerran. Eikö niin? Kerran, yleensä on ketjua. Kerran, niin. Sellainen hyvä aurinkoinen päivä, niin sillä sitten mennään. Karminin laturin johtoa tässä on yritetty etsiä. Unohtu Suomeen. Katsotaan, yksi liikelupas tilata keskiviikkoon mennessä. Katsotaan miten käy. No niin, sitä mertakin nyt sitten löytyy. Valkoista hyvin vähän tämmöistä kellertävää vähän enempi. Eli lunta ei oo täällä päin. Mennään merenrannan hiekkoja vähän kattelemaan. Miten se oli tää? Onko se lumelajuoksu joidenkin tutkimusten mukaan, niin tekisi hyvää. Markku on varmaan eri mieltä.
No parempi, että puhu mitään. Sitä silloin viimeksi spekuloitiin, että lumijuoksu voisi olla hyväkin. Täällä on tota ranta. Mä voin ottaa sustakin kuvaa. Tuo vesi kyllä kirkasta. Joo. Vähän viileitä, kun on noin farkut tosiaan jalassa. Jaa, siinä on näitä hiekkaa. Otetaan tää rahaa, jos tätä kuvailee. Tulo Fuerteventuran saari. Tuossa suunnilleen. Että niin pohja näkyy. Joo. Ai niin paljon. Niin, voi olla hyvinkin, kato. Niin, vesi on niin kirkas. Joo, joo. Ei ole Jyväsjärviä. Tämä on vähän isompi lätäkki kuin Jyväsjärvi. Kosteitahan täällä on, no, jonkin verran. On. Vähän tota hiileä, kun pilvessä tuo päivä. En tiedä. Mut hei, jos normaalisti olisi tammikuja näin pilvissä, niin meillä olisi enemmän vaatetta päällä. Okei. Okay. Nyt on niin lämmin. Siinä on ihan kivan näköinen hotelli. Tää on varkun mukaan tässä tota Koraliuksen vanhin uimaranta. Tässä. Tuollahan tota tuo satama, siitä menee tonne Lanzarotelle menee se semmonen laivayhteys. Niin tää on tota tällaista. Tällainenkin sattui silmään. Koralia. Ei oo kuulemma viimeksi ollut. Milloin 3 vuotta sitten sä olit täällä viimeksi? 4 vuotta. 4 vuotta sitten, joo. Otanko valokuvakin? Ota sun kameralla. Mitä? Ota sun kameralla kuva. No tämmöstä kuttia ei oo ennen ollut. Joo. Hotelli Altossa kävi. Ja se on kylmempi aika. Siellä on tota pikkulintuja tuolla. Keräävät tuosta tota merestä jotakin syötävää. Pitkällekin menee sinne, joo, kyllä. Tässä on jossain 12 kilsan kääntöpaikka. 15 kilsaa kääntää, niin se on täällä jossain. Joo, niin just. Ja tuolla on se, missä se pieni kalastajakylä, missä joo, porukka käy. Koraleon kylä näkyy siinä. Sä kävit tuolla jossain kääntämässä. Joo, tänään. Sitten se hiekka-autiomaa on se keltaisella välillä. Se on tuotama alue. Euroopan suurin aavikko. Kaikki katoo. Kaloja täällä on. Satamaan kun mennään. Tuolla näkyy vähän lisää kaloja. Otetaan tästä vielä seuraava kuva. Pistetään sitten filminauha poikki. Mikä kala mahtaa olla? En tiedä. Iso. Turisteille tarjotaan kalastusretkiä erilaisia. Vesihiihto. Vesihiihto, joo. Niin just. Mikäs toi katamaraani? Lobosen saarin matka on tuossa noin. Niin Los Lobos on. Se on toi. Missä tuolla? Niin toi tommonen vähän korkeampi. No ei näe, mutta mennään vielä sitä kuvaamaan. Tuolla on kalastusveneitä tai onko nää huvijahteja vai mitä ne mahtaa olla. Ja kala taas. Mennään tota. Siinähän kato kans korralle. Otanko tosta toinen poseeraus vielä? Sillä kyltillä. Koraleon kylä. Tässä tota Port of Koraleo. Tuossa lukee tekstiä. Tuolla takana se Los Lobos se. Mä kuvaan sitä tota kohta. Vaan tosta tota saarta. Tuolla on se Lobossaari. Vähän kaukana, mutta sinnekin tehdään jotakin vetää. Luonnonbussi taitaa olla. Tuolla on joku juokseis. Lanzarote on se saari. Se on muuten. Se on Lanzarote tuolla, joo. Kyllä, joo. Mutta tota, tällaista turismia näin maanantaipäivä ratoksi. Nyt ollaan täällä kärjessä taas.
Tässä on itse asiassa joku majakkakin tuossa. Niin tuolla on Korraleoksen kylä ja tuolta käveltiin äsken. Vähän kaukana on tota kohteet, mutta pilvisenä päivänä tämmönen yhden lenkin päivä flunssa tuntuu edelleen. Käydään täällä ruokakaupassa sitten sen jälkeen. Lanzaroten laiva tulee tuolta. Välimatka Vaken mukaan niin 12 kilometriä. Ei kauan kestä kuin tuo laiva. 20 minuuttia eli laiva tulee tuota tänne satamaan. Tuolla me silloin 2013, kun lennettiin Lanzaroten kentälle, niin tultiin Norjasta kuulemma. Olisiko poistunut käytöstä? Poistunut käytöstä tai kuinka, niin täällä edelleenkin kovalla käytöllä. Fred Olsen Express. Botanica Express. Joo. Kovalla vauhdilla tulee tuolta noin. Kuvaillaan pikkasen vielä. Fuerteventuran saarille saapuu näillä näppäimillä. Kannattais kyllä vähän hidastaa, ettei tää... Täällä on siinä jarru päällä. Potkurit toisinpäin. Joo, ehkä ne osaa jarruttaa. Ehkä ne osaa jarruttaa. Mut silti mun mielestä kauheet vauhtia. On. Tuohon niinku taustaan nähden, niin aika reipas vauhti. Jep. Paikallisia juoksijoita piti saada vähän kuvattua. Työpäivän jälkeen lenkille lähteneitä.